päivää, että pätkähti. Jodi, nyt olis tämmönen pieni palanen harvennusta. Mitäköhän mä tällä kertaa? No isäntä oikeastaan vähän kysyy, että jos tekis video. Tehdään nyt tämmöisestä mestasta sitten video. Äsken tuli vettä, kun aisaa taivaalta alas ja nyt paistaa nyt taas nätisti aurinkoa. Mikäs tässä töitä tehdäs? Töitä tehdäs tällä perjantaina. Tuossa on muutamia semmosia tapauksia ollut, kun on jossain tien vieressä tehnyt, hakannut puita, niin siihen on tullut naapuri-isäntä jutuille, kun kävellyt siihen koneen viereen. Ja sit kun on sammuttanut koneen, niin sit onkin lähtenyt hippulat vinkue karkuun. Tulkaa jutuille vaan. En mie pure. Täältä jää koivut. Koivut jää kaikki isännälle. Tässä kohtaa sitä on aika hyvin. Tuolla on kyllä nätti kuusen taimisto tuolla alla. Mä olisin vetänyt kyllä nämä kaikki koivut pois, mutta sillä lailla tehdään, kun määrätään. Sitten semmonen juttu, mikä nyt tuo... No ei nyt ihan just oo sattunut, mutta tässä uran aikana muutamia kymmeniä kertoja. No varmaan vähän enemmänkin. Niin. Varsinkin nyt syksyaikana, niin jos tän, tai ihan oikeastaan sama mihin aikaan vuodestaan tulee, niin soittakaa tai heittäkää vaikka kävyllä tai jollain. Älkää tulko tuohon ihan koneen renkaa taakse tai ove viereen seisomaan. Täältä ei kyllä välttämättä sit nää yhtään, jos tummis vaatteis on vielä. Ja sattuu olemaan hämärää tai jotain. Täältä ei oikeesti sit nää. Ja sitten kun sitä kahden motin puuta alat syöttämään ja vähän lähteekin väärään suuntaan tai jotain, ihan mitä vaan, niin 30 senttiä paksu tyvi, kun kolahtaa tuohon ottalohkoon, niin siinä ei välttämättä enää kauhean paljon järki kulje. Et tehkää joku peliliike, millain saat itsenne huomatuksi. Ei se tarvi olla joku käpy tai oksa tai mikä vaan. Mut joku kuitenkin kannattaa tehdä. Ja huomiovaatteet. Ne on yksi mikä huomio liivin nyt. Mä en tiedä, kaupan yhteydessä pitäisi tullakin semmoinen. Ei niitä kauheasti kyllä näe. Tai itse asiassa mä en edes muista, koska mä oon viimeksi nähnyt mettoomista jonkun firma liivin päällä. Käyttäkää, ainakin jos tulette tän mettään. Sitten jotain kysymyksiä, mitä tossa on nyt tullut. Kuinka kauan mä oon nyt näitä metsäkoneita ajellut?
tää on nyt sitten... Onko tää nyt sitten 21. vuosi? Että ajokoneet kylläkin reippaasti vielä paljon enemmän mitä moto on. Mut semmonen, että vähän on jo, voi sanoa, että on hyvä harjoittelija. Ammattilaiseksi nyt ei saa tekemälläkään. Mä en tiedä, voiko tässä alalla ikään liian hyvä olla. Veikkaan, että ei. Tietysti näitä löytyy, ketä on ammattilaisia. Tai on tietysti päteviä kuskeja mettäkonefirmat täynnä. Mutta varsinkin näitä, ketä ei ole koskaan mitään virheitä tehnyt tai ei ole ikään väärästä. Niitäkin tullut tässä vuosien varrella muutama tunnettu. Tunnettu, että mä oon nyt täällä firmassa mä oon nyt ollut sit vähän päällä 10 vuotta. Silloin kun Tapani myrsky oli, niin mä tulin tän silloin ajaa 10-10 E-malliin. Sanotaan, että se pyörivä hytti oli hieno ajaa, mutta tällä jälkeenpäin muistellen, niin oli se saanut kyllä jo sen verran siipeä. Uuskone tuntui, kyllä se tuntui enemmän kuin uudelta sen jälkeen. Mutta joo, sitä ennen, ketä jos näitä videoita joku kattelu tai sitä, missä mä höpöttelin silloin, että mitä koneet ajanut ja missä ollut töissä, bla bla bla. Niin. Sitä ennen mä olin 10 vuotta, tai tätä työpaikkaa ennen 10 vuotta. Yhdessä toisessa mettäkonefirmassa. Siellä mä en oikeastaan, oliko heidän kuin alle 2 vuotta ajaa. Ajoa motoa, mitä mä sit siellä ajoin. Et siellä oli Komatsun 911. 911, et se oli ihan näppärä peli. Ajelija. Ajoin mä siellä nyt silloin tällöin sit sitä 901-stäkin. 901-stäkin, soppi oikeaan paikkaan oikein, tai hyvä laitos sekin. Ei valittamista. Ja ajokoneet, mitä mä siellä sit ajoin. Mä menisin töihin silloin, perkele. Se on varmaan nyt toi korona, mikä jyllään sit meikäläisen kurkus. Niin siellä oli, se oli 10-10 prototyyppi. Tai no 10-10, mut siinä ei ollut. Siinä oli jotain 10-10:stä jotain vanhasta lokomajokoneesta. Se oli kuitenkin. Oli kuitenkin jo, muistaakseni, olikohan se Timberlake? Olikohan se vielä joku lokomo? No, tai se oli Timberlake. Niin silsiin harjoitteli vuoden, tai no ei nyt vuoden päiviä, mutta kuitenkin jonkin verran. Ja sit pääsin 8-pyörästä 11-10 ajamaan, niin kyllä se oli sitten jo. Varmaan yksi parhaimmista koneista, mitä on niinku siinä mielessä, että se oli sillä pääsi ihan mihin vaan. Siinä oli niin syksy tai nosti tietysti, että nyt paistui uuteen 11-kyppiin siinä yhdessä vaiheessa.
nyt sillä uudella 11-kympilläkin C-mallilla, niin siinä oli yhden ainoa kerran telat. Ja se meni kyllä niinku vettä päälläkin melkein, voisi sanoa. Näihin vaan, tai uusiin koneisiin kun vertaa, niin se on vähän kun on pehmeetä jossain näkyy, niin se niinku pulahtaa siinä samat. Mikä saatana mutka siinä. Ja sitten tota sen jälkeen tota 11-kymppi meni vaihdos, niin, tai no sit meni itseasiassa runkolukko meni poikki, että se notku kuin mikäkin, että se oli aika vekkulia ja lavetillekin, että oli pakko heittää ketjut toi koneeseenkin, että tuntui, että se katkee koko helahoito. Niin sit mä jouduin ajamaan muutama päivä kokkumilla. Niin. Sanotaan, että ketä näitä kokkumeita, näitä vanhaliitokoneita niinku palvoo, niin en ymmärrä minkä takia. Oli niin järkyttävä laitos, että toi luoja kiitos, se uusi kone tuli se kahden päivän jälkeen. Jos olisi viikon joutunut ajamaan, niin todennäköisesti olisi Harjavalla vihreä kattoses, että todennäköisesti joku kommentoikin, että sä et tiedä mettähommasta mitään, mutta jos se on sen mettäkonehomma osaamisen ja halukkuuden taso, että on ajanut kokkumeet muita, niin en mä sit kyllä mitään osata. Enkä kyllä mistään mitään tiedäkään. Ainoa hieno mikä siinä oli äänet. Siinä ei kyllä sit paljon muut hauskuut ollut siinä. No siihen oli kyllä laitettu minivivut, se oli tosi siistis kunnos. Pojat maalas se hienoksi ja muutenkin oli kyllä tosi siistis kunnos. Kyllä se oli kyllä semmonen. Joo, sen jälkeen tuli 14-kymppi ajokone. Aivan järkyttävä hieno laitos. Siitä melkein voisi sanoa, että siitä suivaa, kun pojat meni sen myymään. Se oli kyllä, siihen tempastiin heti niin saatanalliset jatkokarikakkeet tuo yksimäisellä silloin poikien perässä ajoi sen kanssa, mikä karkuun päässyt, että se oli kyllä hieno laitos. Se ei kauaa sitten, mä en muista, oliko se jotain sitä aikaa, että oli aukkoja ja hakattu ja vähän oli niinku uutisissa sellas vipinää. Olisiko se ollut sitä aikaa sitten, kun tota mettäomistajat sai se, ei joutunut maksaa veroa lainkaan ja sitten oli se, että joutui maksaa vaan jonkun osan. Ja sen jälkeen sitten, kun se verojuttu loppui, niin pelättiin, hakataanko sitä enää kapulakaan vahvuun. Se vaihtui sit Komatsu 840 ajokoneeseen ja siitä mä en kyllä. Se oli siis ihan, nosturi oli ihan ok, mut mä en tiedä, se yleiskone oli jotenkin semmonen, ei napsutellut meikäläisen. Ei ollut semmonen, mistä mä kauheasti olisi tykännyt. Siitä mä sit onneksi pääsin kyllä aika pian sit motoon siellä ajamaan ja harjoittelemaan. Aika harjoittelua tietysti oli, kun ei ole mitään koului mihinkään motoon käynyt ikinä. Tai ylipäänsä nyt Jämsäkosken oppisopimuksen mä oon käynyt, että siellä nyt, se nyt oli vähän sellaista tällaista koko oppisopimus. Suurin osa ajasta juotiin viinaa. Ja lensi perkulle asuntolastakin helvettiin. Sit ryypättiin viikko himoksi.
Joo, siinä nyt sellainen nopea historia niistä. Ja siihen kysymykseen vastaus. Ja tää nyt, mitä mä nyt täällä oon ajanut, niin just sitä kymppikyppiä, E-mallia. Sitten tuli kauaa, nyt en sille ehtinyt ajelee, kun tuli sit 11-10 G-malli. Eikös olikohan se G, vai onkohan ne ollut sit jo G-tä valla. Kuitenkin 11-10 pyörivä hytti. Silloin jeltiin Kassu kans 8000 tuntia varmaan suurin piirtein, niin sit tulikin 12-10, ja se 12-10 nyt on ollut semmonen ajokone, mitä tää nyt sit on valla pomo tykästänyt sit ostella. Se on vähän semmonen yleiskone hyvä tää, kun siinä on, ei se siitä 11-10 koko luokalta, mä en tiedä kuinka paljon eroa, mutta kaikki harvennukset ja kaikki niilläkin ajetaan. Siinä on velssikuormatilat, niin niin pieneksi sitä kuormatilaa ei kyllä laita, siellä on semmoset rautapalikat välit sitä, että se on ei ihan niin pieneksi, mitä se meni. Ja. Et nyt sit mitä uudet koneet sit kun tulee, niin en tiedä mitä toi Venäjä touhu nyt sit tekee, tulee aikaisemmin, mut sieltä tulee nyt sit 12-10 ja sit 1-15-10. 15-10 ei oo enne ollukkaan. Semmonen saapuu. Joo. Seuraavaks. Hyviä ja huonoja puolia. No tääkin on kysymys, tää on oikeastaan kysytty jo monta kertaa, pitänyt siitä sanoa, mutta en oo ikään muistanut. Taitaa oli yli vuosi, kun on kysytty tämä kysymys. Ne hyviä ja huonoja puolia tässä firmassa. Huonoja puolia. Vähän ehkä liian hyvä, tai no ei sen huono puoli olla. No pomo, se on niinku, voisi sanoa, että se on yksi työntekijä, yksi kaveri oikeastaan, että se nyt on. Mä en tiedä, voiko sen laskea huonoksi puoleksi. Hyviä puolia, mä kerron huonoja puolia, kun tulee lisää vastaan. Hyviä puolia nyt on se, työllisyyden kannalta täällä on, hakataan kolmella firmalla. Esimerkiksi nyt UPM-lakoaikanne hiljasta olisi, ellei saatais Metsäliitolla tai Metsägroupilla. Mä en tiedä, mä ikään varmaan opis sanoa sitä Metsägroupiksi. Niin, työtilanne. Piru hyvin saadaan järjestää, että pomo saa järjestettyä muilla koneiden siirroin sit toisiin paikkoihin, jos tämmösiä tilanteita tulee vastaan. Ja hyvät työkaverit on yksi iso plussa, mikä tosi iso plussa oikeastaan. Ja huoltomiehet, yksi iso plussa, ei tarvi itse pakkasella on sormet jäässä ainakaan niin paljon, mitä voisi olla. Se on yksi hyvä. Ja tämä työllisyystilanne on varmaan yksi, mikä
tietysti vaikuttaa positiivisesti niin moneen juttuun, että jos ei olisi hyvin töitä, niin se vaikuttaisi sitten taas varmaan äkkiä työporukakin väleihin. Täällä on kavereet, ketä on koko ikäs konetta ajanut ja siinä mielessä on hyvä, että jos tulee itsellä tenkkapoo jossain, ettei tiedä millain joku juttu korjataan tai miten joku juttu tehdään, niin ihan varmaan jostain suunnasta saa jeesi. Ja sit yks mikä on, niin täällä on kaksi lavettia, vakituiset lavettikuskit, niin ei tarvi. Se olisi, no toisaalta se on plussa, toisaalta miinus. Miinus, että meneekö se siihen hyvä ja huono puoleen, mutta itse vanhassa firmassa siirteli niin paljon omaa ajokkiin ja muiden ajokkiin, että siinä meni se työ viikko saattoi mennä välillä niin perseelle, kun siirteli pelkästään koneet. Mutta sitten taas toisaalta se on niin paljon vaihtelua sitten taas, että toisaalta se oli kyllä ihan kivaa. Se on puolet ja puolet, tai puolet ja puolet. Ketä mistäkin tykkää. Mitäköhän? No sitten on tietysti toi halli, mikä tuossa Ulasooris on, niin siellä on kaikki letkuvehkeet, varaosia. No varaosia nyt ei loppupeleissä nyt yleisimpiä, mitä nyt tarvitaan, mutta sitten tietysti tähän kouraan nyt ei ole kauheasti nyt minkäännäköisiä varaosia, kun tää on ihan ensimmäiset kouramallit, mikä nyt tämmöset. Eipäs kun oli tuossa jo yhdessä koneessa. No, kuitenkin. Niin sieltä löytyy sitten tuo kaikki tarvittavat. Työauto, mikä on plussaa. Siellä on polttoainesäiliöt, sun muuten ei tarvi kärryä. Kärryhinat perässä. Jos ei halua. Jos haluaa, niin saa. Ja sit ylipäänsä semmonen, että tuo kaikki asiat pystyy pomo kanssa sopimaan. Ei tarvi, vaikka nyt on pääluottamusmiehet ja kaiken maailman tasa-arvovaltuutettuja. Täällä on kaksi naista töissä kerran. Tai yksi on nyt kylläkin vaan koneella. Mutta siis kuitenkin kaikkea tämmösiä on niinku kuitenkin niinku tehty, niin vaikka mä en tiedä, onko niillä minkäännäköistä merkitystä. Ja mun mielestä se on kyllä ainakin tämän kokoisissa firmoissa, täällä on se mitä tää mahtaa 40. Niin jos et sä, tietysti laki vaatii, ei siinä lain mukaan mennään, mutta jos et sä pysty pomo kanssa itse neuvottelee jostain asiasta, niin mun mielestä saa katsoa peiliin. Mä en ole ainakaan eläissäni ikään tarvinnut pääluottamusta mihinkään. Enkä usko, että ikin tuu tarvimaan. Mut joo, se tämmöset jutut nyt, mitä tuli nyt mieleen. Eiköhän muita kysymyksiä on mahtanut olla. Mielenkiintoisi mettäomistaja, ja se nyt oli yksi. Mutta onkohan, tarvii miettiä, että siitä on kyllä niin kauan, että se oli kyllä jo sen verran vielä. Mm.
No, en mä, no sitä nyt en viitti, se voi olla vielä vaikka henkis, mut kyllä sitä kaikkea on tullut vastaan, se täytyy todeta. Tietysti kun satojen mettoomistajien mettäs ollaan, niin kaikki me persooni ollaan. Mut ehkä nämä kaikki tietävät metsän omistajat, niin ne on ehkä semmosia, mitkä jää parhaiten mieleen, eikä siinä mitään tietysti moniosaajia tarvitaan. Se on ihan hyvä, mutta se, että sit kun se riitelee vähän niin kuin maalaisjärjen päästä, niin se on ehkä semmonen. Ehkä semmonen, että vähän laittaa huvittaa välillä tuntuu, että itse on niinku koulusta päässyt, kun ne alkaa selostaa. Mut ei se väärin sekä olettamus toisaalta. Joo, mitäköhän. Seuraavaksi. Katotaan, sano lääkäri ja kuunteli. Perkele. Oisko tää videopituus taas sit aika lailla niinku tässä. Laittakaa tän video kommenttikenttä uusi höpöttelyaiheet, tai tuskin tätä nyt kauhean moni loppuun asti jaksaa kuunnella periaatteessa, tässä noin ensimmäisen 5 sekunnin aikaan, niin joku voisi sen jotain ehtiä laittaa. Joo, viikon loput ja nähdään, jos ei näkö mene. Katsotaan. Moro.